Lähdetään katsoa, mitä tämmönen paketti pitää sisällä. Eli tämähän on LE-M12 DD-audio. Tämmönen valmis kotelo. Lähdetään tosiaan sitä nyt tästä avaamaan. Toinen paketti vielä sisällä. Seuraava paketti. Avaamaan. Mitä tuli jo karke siihen? Mitä? Tulitko se haistelemaan? Tulitko haistelemaan? Tulitko? Jaa. Tämä tuonne. Toimenpide. No niin. Se alkaa näyttää jo hyvältä. Tämmönen tarra löytyi. DD-audio. Lisää tarroja. Silikapussi. No niin. Tuon näköinen. Siellä oikein isolla DD-audio tuossa päällä. Mulla oli siinä vanhassa Digital Designissa. Täällä on tämmönen ihan hyvä tämmönen ritilä tuossa eessä. Ja tää on ilmeisesti DD512 tuo basso. Täällä on pari porttia. Onko nää nyt sitten 3 tuuman pari 3 tuuman porttia ja
Sitten on tuo terminaali tässä. Siellä lukee TD Audio LE-M12 250 wattia RMS 500 wattia piikki. Joo. Eikä siinä se sen enempää tätä esittelyä. Käydään tän tästä ympäri. Näkee vähän, että miltä tämä näyttää. Uusi logo. Täälläkin. Ja tosiaan nämä tuplaputket. Eli viri on varmaan ihan mukavan korkea. Kuka tänne tuli haistelemaan? Oletko pökökoira? Joo, hyvä. Joo, niin halus videolle päästä. Hyvä. Joo, kohta pääse pihalle. Ja tämmönen kapistus tosiaan. Tosi siistin näköinen. Muutenkin ihan näppärä oloinen. Ja tosiaan seuraavaksi olisi painetestiä luvassa SDn 35 kiloisella päätteellä. Että semmoista sitten. No niin, nyt saatiin tämä tänne autoonkin asti. Elikkä tämmönen asennus. Näin se tuntuu toimivan ihan mukavasti. Ja se on nyt 4 ohmin kytkyssä. Täällä oli tämmöset kelo- ja yhdistyspalat, niin tai tällä saa kelat rinnan näillä näin, niin otin ne pois tosta noin. Tuolta otin pois nää 2 ja vedin kelat sarjaan näin. Elikkä ristikkäiset tuolta noin. Yhdistin vaan. Ja sitten nämä 2 menee vahvistimelle, niin tuo ja tuo. Eikä se on nyt 4 ohmin kytkyssä. Mut jos nämä siellä olisi ollut, niin se olisi mennyt pakosti 1 ohmin kytkyyn. Ja mä semmoista viitti kokeilla edes ollenkaan. Kun ei tää passo on niin kumminkin niin herkkä kapistus vielä, että ei se kestä semmoista. Niin tosiaan tämä oli 2 ohmin keloilla 2 × 2 ohmia, niin kytkyvaihtoehdot on justi 1 ja 4. Ja nyt se on 4 ohmin kytkyssä. Ja ei siinä se enempää. Lähdetään vaan testaa, että mitä tapahtuu. Täällä on melkoinen myräkkä nyt. Kauhea tuuli. Ja mutta lähdetään nyt testaa, että miten tää toimii. Tosiaan vahvistimenahan siellä on tuo pikkunen järkäle SDn 35 kiloinen. No niin, nyt saatiin tuo mittari tuonne lasille ja lähdetään hakemaan sitä piikkitaajuutta seuraavaksi Science-Weavillä. Ihan niinku hyvän kuolen tuo passa mun mielestä on semmonen hyvinkin pehmeä ääni ja
toistaa johonkin 30 Hz asti ihan mukavasti, että ihan niinku ihan hyvä peruspasso omasta mielestä. Soveltuu ihan hyvin musiikin kuunteluun. Mutta lähdetään testaa sitä taajuutta tästä nyt ekana. Niin laitetaan Science Beat soimaan. Näkyykö mitään? 20 Hz to 60 Hz sine sweep. Hertsiä nyt näyttäisi. Kokeillaan 20 Hz to 60 Hz. Kokeillaan vielä vähän isommalla tasolla. 20 Hz to 60 Hz. Nyt kun mä takapäätä on vahvistanut, kun se oli ennen 5.6. Eli sen mä halusin tästä nyt katsoa, että onko se vaikuttanut tuohon piikkitaajuuteen mitenkään. Mutta joo, lähdetään testaamaan sitä 5.4 hertsiä. Elikkäs tuolta 5.4 ja tämä soi ihan huomattavastikin lujempaa kuin se 10-tuumainen, ihan älytön ero oli. 104.815 valmiskotelolla, ei mitenkään huonosti. Tehoa sinne ei kannata enempää yrittää laittaa. Tosiaan siellä oli 4 ohmin kytky nyt tosiaan, että ne tehoa silti on niinku tarjolla ihan hyvin tuosta SDn 35 kilosesta. Mutta joo, ihan tyytyväinen on kyllä tuohon koteloon, että valmis kotelo. Ihan niinku soundi on musta ihan mukava, semmonen pehmeä ja tuntuu toistakaista olevan semmonen aika flätti. 30 alapuolta alkaa niinku aika nopeasti laskee, mutta muuten on hyvä ja eipä tosta oikein muuta voi sanoa sitten. Ihan hyvä peruspassu ja näköjään soikin ihan hyvin. Mutta ei hirveen kaukana saa sitä 50 desibelistä kumminkaan.